Tervepä terve! Se on Mr. Albertti 24 täällä. Ja nytten näytän teille, kuinka tehdä liukuovet. Se on ihan yksinkertaista. Elikkä siis, mä oon tähän jo valmiiksi tehnyt tällätteen liukuoven esimerkin, että minkälainen tässä tulee. Se on tällainen normaali, katsotaan. Joo, ei mitään. Se on tällainen, no kyllä te tiedätte. Niin me näytän miten toi rakennetaan. Elikkä siis tarvitte kaikkea mikä tässä mun inventorissa on tässä alhaalla. Täällä ei oo, joo. Siellä ei oo mitään, joo. tässä olevien tarvitte kaikkia näitä. Joten niin, joka on rakentamaan. Elikkäs teillä on näitä. Te pistätte näitä kolmen blokkia ylöspäin. Ja sitten katan, joo se on tässä kohtaa, eli siis pistätte 4 blokin väliin sille. Sitten pistätte lasit niihin väliin, tai siis näihin. Sitten otatte nilttipalan, pistätte tohon molemmille puolille. Pistätte alas ja sitten pistätte ylhäälle redstonen. Elikkä siis tuohon ylhäälle redstone. Ja nytten tulee ehkä tää niin sanottu hienoin asia, elikkäs pistetään 3. Hakataan 3 kertaa 3, eli siis 2 alaspäin. Tänne puolelle varmistakaa 1, 2, 3, joo. 1, 2, 3. Tän näköinen hössökkä. Sitten te täytätte tän keskikohan kokonaan redstonella. Sitten, älkää lopettako vielä. Pistätte tähän 1. Tuohon. Pistätte redstonen tänne menee. Tällain. Ja sitten no, niin vois sanoa, että me ollaan niinku jo valmiina. Ja sitten täytätte tän esim. Vaikka puulla. Mä täytän tän dirtillä. Toinen puoli. Se kannattaa täyttää kyllä aina. Sitten te voitte pistää tätä näin 3, tai sitten voitte pistää 2, tai sitten voitte pistää tällain. Tai sitten se toimii myös tällain. Tai sitten vaan 1. Mä käytän tätä 3, koska tää on niin hieno. Niin, ja sitten voitte myös pistää kyllä joo, pistetään vähän lasia siihen. Dirttiä tohonkin, niin. Sitten voitte peittää tätä vaikka puulla, kuten näette tällä tavoin. Mä voin tässä kyllä vielä näyttää. Vaikka mä kyllä tiedätte, miten se täytetään, mutta eikä siis tällain. Vaan minä näytän kuinka korkea. Joku tällainen. Että tässä niinku pienempää ei tarvita. Sitten pystyt niinku tästä tällain. Alaspäin. Sitten pistätte vaan tällain. Sitten tollain. Ja nyt kun se on tän korkunen, niin pistätte toisen pommin, pistätte tuohon shifti-pohjaan. Noniin. No se on shifti-pohjaan, joo. Nyt se on pohjassa. Ennen kuin se otat tuolta, pitää hypätä alas. No pistä nyt se helvetin blokki siihen. Poin. Miten se noin pitkälle lensi? Nyt on suurin piirtein samankorkuinen.
Eiku hetkinen, juu. Ja sitten te voitte kans täyttää tän päällysen. Siis minä käytän tätä. Yhdessä maailmassa siis on tää sellainen kotiovena ja yhdessä maailmassa on se, mulla on vuoden sisällä sellainen salapaikka. Niin myös sen ovenakin voi käyttää tätä. Jep. Oho. Noniin. Jätetään vai toi ihan. Jep, tästä tuli tällainen. Ja voimasti nyt tollain. Minä olen Mr. Albertti 24. Me näemme jonkun seuraavan videon parissa. Se on moi moi!